Onko sulla hetki aikaa? No lähdetään liikkeelle ensinnäkin siitä, että jokaisen menestyneen yrityksen taustalla on onnistuneet rekrytoinnit. On se kova. On se. Meiltä löytyy loistava palvelu, jolla on valmiit markkinat ja paljon kysyntää. Toinen tärkeä juttu on meidän tuotteet. Eli sä voit myyjänä olla löytämässä asiakkaalle sopivat tuotteet riippumatta siitä, minkä kokoinen se yritys on tai kuinka pitkällä yritys on niiden työnantajakuvan kehittämisen kanssa. Ja kolmanneksi, myyntiä helpottaa isosti se, että me ollaan työnhakupalveluiden markkinajohtaja. Puheluita ei yleensä tarvitse aloittaa, että hei, ootko kuullut Duunitorista? Ei mulla muuta. Hae meille.